No niin, pukki tuli taas. Pukki jättää repun pois, kassin pois. Ja... No niin, lapset, kaikki mussukat ja lapsenmieliset, pukki on täällä taas. Teidän ilonanne on pukki on täällä iloisena täällä taas. Pukki on iloinen täällä. Joo, pukki on iloinen. Vaikka vähän satais paskaa niskaan, niin pukki on iloinen. Pukki on iloinen. Vaikka lapset vetää parasta, mutta pukki on iloinen. Juu, sielastakin on sattunut, että on joku yrittänyt parasta vetääkin. Joo, mutta mennään tästä nyt tähän touhuilemaan tähän sitten tähän. Tehän etä pukki. Joo, pukilla on pientä yskää. Joo. Lähetäis nyt availeen nää luukut tästä. Ja mikäs luukku se olisi tällä kertaa? Oisko se 17. päivä? 17. luukku ja kohta pukki saa taas muodin keittämään kahvia. Hei kaikki lapsenmieliset ja lapset siellä. Pukki on täällä iloisella täällä, niin pukki lähtee tästä availeen luukkua numero 17. Mitä se tarkoittaa? Viikon päästä lauantaina on joulu. Ajatelkaas, kuinka nopeasti nämä joulut on mennyt. Joulukuun luukut. Joulukuu on mennyt. Juu, pukki täällä taas availee luukkuja ja täällä. Tää kalenteri on ihan susi. Pukki sanoi, että tää on ihan susi. Niin onkin. Missäs tää on tossa? Sieltä tuli. Ai suli. No niin. Tässä on vähän pukilla kiireitä. Pukilla on kiireitä. Pukki on iloinen. Nyt on niin kiireitä pukilla, kun viikko aikaa, kun pukki lähtee liikenteeseen ja tontut tekee töitä. Siinä on se 17 luukku. Noi, sinne lähti suklaat helvettiin, mutta ei voi mitään, se tuli panspaan. Jouluinen laskettelu, näin. Semmonen tuli sieltä ja ei muuta kuin pukki lähtee katseleen muorin kaavia ja hei kaikki lapset, pukki tästä taas menee. Joo, pukki on iloinen iloisella päällä taas. Siinä oli taas teille kaikille lapsille ja lapsenmielisille luukkujen avauksia. Nyt on pukin taas mentävä, niin kiirettä pitää. Viikko, hymyä huuleen, toivotaan pukki täältä teille. Se on. Hei, huomiseen!